Mä piirrän. Miten niin? Ai sä haluat, että mä piirrän sut? No. En mä kyllä hirveän hyvä ollut. Mut kai mä voisin kokeilla. Joo, ootas mä voin näyttää sulle pari. Kato taas. No tässä esim. Tässä on tämmönen henkilö, jonka mä oon piirtänyt esim. Tässä meni, no ei kauhean kauan. Sitten tossa on sitten tollanen toisenlainen. Mitä oot mieltä? Tää on tämmönen aika perus. Mut kyllä tähän jonkun verran meni aikaa. Ja sitten mulla on täällä tää. Tää on tota kissa. Sen piti olla koira, mut se näyttää kissalta. Mut voi mennä, jos sä haluut, jos sä tykkäsit noista. Joo. Mulla on värejäkin täällä. Mut tota, ajattelit sä niinku koko kuvaa tai niinku naamasta vaan? Joo. Vähän katon osaanko mä. Ehkä sä oot kyllä aika tavallisen näköinen, ettei pitäisi olla niin vaikeeta. Mä katon mihin mä piirtäisin sen. Okei. Oot sä valmis? Mä katon vähän tota sun. Okei. Mulla ei oo sit lyijykynää nyt, kun mä teen yleensä näille tämmösillä, niin pitää mennä ykkösellä purkkiin. Mut joo, katsotaanpas. Mitä vähän tota, miten mä pitäisin tätä, että mä saan katottua. Eikä mä aloitan tietenkin tuolta. Joo. Ja tää tulee nyt siis vaan naamasta. Joo. Näyttääks tää sun mielestä jo ihan hyvältä? Joo, kyllä tästä hyvä tulee. Sitten pitäisikö meidän aloittaa niin kuin... Katsotaan se keskeltä tästä, missä menee nenää ja silmät ja suu. Joo, mä teen nenän nyt tohon, elikkä... Niin kuin näin. Joo. Huulet siihen. Tuossa on vähän noin. Sulla on aika tasainen toi aamurinkaari tossa. Joo. Kyllä tää mun mielestä näyttää hyvältä. Joo. Silmät.
haluatko tämän sit itsellesi tämän kuvan? Voisin pitää tämän itselläni ihan muistona. Jep, jos mä alan piirtelemään täällä puistossa muitakin. Kauhea meteli on. Artistitarvii rauhan. Niin, no itsehän mä oon tänne tullut, mutta ei täällä nyt tarvii yömyöhään ajella. Mut joo, he ei pysy paikoillaan, niin ei tuu ihan epämuodostunut tästä, jos sä liikut, niin mä pysyn mukana. Mä nyt piirrän näitä yksityiskohtia vähän myöhemmin, hahmotellaan se eka tää perus. Joo, sit mä katson sun kulmakarat. Onko sulla niinku normaalisti kulmat tolleen vai oot sä niinku vihane? Tai siis rentouta vaan muuten näytä vihaselta. Okei, sorry. No niin, joo. Tuli vähän ohuet. Vähän lisään tota. Voidaan sitten vähän väritelläkin tätä. Ehkä mä voin antaa tän sulle, jos tästä tulee hyvä. Mutta mitä sä teet niinku omalla kuvalla? Niin, okei. Sitten tota, sun on ripset. Kyllä ne siellä on. Eli mutta ei hirveän pitkät, niin lisätään vähän tuohon noita. Noin. Sitten alhaalla tietenkin, mutta niitäkin vähän tonne. Okei. Mä mietin tota tukkaa. Mä en oikeastaan osaa piirtää hiuksia, niin haittaako se tää jää kaljuks? Joo. Tästä tulee vähän tämmönen mun näköinen, se ei haittaa, mutta ei sun tarvii ottaa tätä mukaan, jos et haluu. Ei tästä varmaan sua edes oikeastaan tunnista. Sit tota, mulla on tässä nyt nää ihan perus hommat. Katsotaan noita yksityiskohtia. Tota luuta tosta vähän niinku miten se menee tuolla toi kulmaluu. Ihan kun mä ymmärtäisin näistä. Yritän vaan leikkiä, että tietäisin tässä. Joo. Sitten noi poskiluut. Mä en oikein tiedä, mitenköhän mä saisin niitä. Jos mä vähän tota säilen näitä tälleen. Joo, hyvältä näyttää. Sitten piirretään vähän, ettei ole pelkkä leijuva pää, niin vähän tota kroppaa tonne.
Sitten mä katson tota sun otsaa. Ei toi ole riittänyt. Sormet kyllä. No joo, vähän kun ottaa tosta yli. Pitää vähän nostaa. Se on ehkä vähän sun näköisempi. Sitten leuka. Joo. Tässä on ehkä vähän liian pyöreä nyt. Sulla on vähän tommonen... Joo. Vähän terävämpi, joo. Nyt tää ois melkein valmis, mut mä väritän vielä tätä vähän. Mulla ei oo kyllä ihan niinku sulle sopivia värejä, tai niinku sulla on esim. Tota, toi paita ja hiukset esim. Ton väriset ja vähän tota meikkiä, niin katsotaan. Mun pitää varmaan käyttää vähän jotain. Itse asiassa mun pitää käyttää vähän mielikuvitusta, koska en nyt tästä voi oikeiksi väreiksi muuttua, niin katsotaan vaikka mikä on lähimpänä sun hiusväriä. Kyllä se on vähän kellertävää. Joo, tää nyt ajaa tämän asian. Ja mitenkäs pitkälle sulla se menee se tukka? Näytätkö vähän? Joo. Eli ei nyt niin pitkälle. Noin. Tämä on ärsyttävin kohta, koska isoin väritys. Joo, sitten onkohan mulla mitään? On mulla täällä tämmöstä, oi, kalliit tussit. Tämmönen ruskee. Tää nyt menee noihin sun kulmakarvoihin. En nyt hirveesti laita, etten ihan. Laitetaan vähän, niin näyttää vähän aidommalta. Tietenkin tota kontouria vähän tuolta. Joo. Joo. Ja sitten poskipunaa sulla on. Joo. Joo. Sitten mä värittelen sun huulia. Tämmöset ihanat punaiset huulet kaikilla on. Noin mahtavaa ja katsotaanpa sitten silmien väri puuttuu. Minkäs väriset silmät sulla on? Sinivihreät. Okei. Okay. Laitetaan vähän sinistä ja vihreätä. Onko semmonen vaaleampi vai tummempi? Joo, vaaleampi. Joo. Mitenkä noin ei nyt pysy tuolla? Laitetaan tällä sinisellä. Noin, ja sitten vihreätä sinne.
Mä vielä vahvistan myös tällaisella noita ripsiä. Noin. Onkohan mitään, mitä sä haluaisit tähän lisäksi? No sit mä voisin näyttää, että alkaa olla valmis. Mutta joo, mua jännittää vähän näyttää tää. Oot sä valmis? Tunnistatko itse siitä? Mun mielestä näyttää aika samalta. Joo, se olisi sit 50, jos haluat sitä mukaan. En mäkään tällä oikeastaan mitään tee. Siinä on kato tämmönen sun peruspää ja vähän tehty kontouri ja poskipunan, niin kuin sulla onkin. Tämmösenä mä näen sut niinku. Sitten mä eka teen tuohon ton otsan, mut sit laskin, niin vähän piti nostaa sitä. Ja vaalea tukka ja punaiset huulet. Sitten näkyy noita silmien väri on oikein ja näin. Jes. Ihanaa, että tykkäsit. No, mä jätän sen tänne mun muiden taideteoksien joukkoon. Oli kyllä yksi parhaimpia. Kiitti, kun pyysit, että voin piirtää sut, niin sain vähän harjoitusta. Eikä nyt niin paljon enää tarvii harjoitusta. Okei. Okay. Oh my God.